Mitä mieltä olet buddhalaisesta filosofiasta? Erityisesti tyhjyyskäsitys, vai voidaanko edes puhua buddhalaisesta filosofiasta? Marvin Warpels kysyy, ja mä sanon suoraan, että mä ei oikeasti kiinnosta vittuakaan buddhalainen filosofia, ja mun on vitun vaikea vastata tähän kysymykseen sen takia. Erinäköiset niin kuin vaikka muun käsite tai mu, joka löytyy japanilaisesta senistä, ja löytyy siis muustakin, niin on jotain käsitystä tämmöistä, mutta mua kiinnostaa hyvin vähän buddhalaisuus. Mua joskus kiinnosti, mutta mitä enemmän mä luistan, niin sitä vähemmän mua kiinnostisi. Ainoa mikä niin oli kiinnostavaa on ehkä varmaan se historia liittyen buddhalaisuuteen, että kun buddhalaisuus niin on levinnyt ja muuta, ja sitten se levii jossain vaiheessa Japaniin, ja sitten siellä on japanilaisia sille, sotilaskenraaleita ja muita, jotka on silleen, no mitä vittua, mikä tämä buddhalaisuus, mitä voitaisiin käyttää tätä? Vittu, tästä muuten varmaan saa ihan vitusti kaikkea supervoimia. Sitten on silleen, että tehdään tämmöisiä niin käsimerkkejä, ja sitten niin aletaan tätä kautta niin saamaan voimaa meidän moveseihin. Mä nyt vähän sen lautakangasta, miten se meni, mutta niin suurin piirtein. Ja mä haluan, että kaikki ymmärtää, että mä puhun hyvin yksilötasolla. Siis varmasti voi olla jollakin tavalla järkevää, varmasti siellä jotain, mutta niin kuin vittu kai kiinnosta. ei kiinnosta. Se on niin kuin vastenmielistä luettavaa. Ja siis siinä on varmaan joku semmoinen asia, että mä en kestä sellaista. Sillä on varmasti jotain tekemistä hengellisyyden ja uskontojen kanssa. Mä voin vaan henkilökohtaisesti sietää sitä. Mä pystyn ymmärtämään, että joku ihminen pystyy siihen, mutta mä en pysty henkilökohtaisesti hyvin yksilöllisellä tasolla. Mä en ole sitä mieltä, että se on paskaa niin kuin objektiivisesti. Jos sanotaan näin, että jos ei pysty kuuntelemaan jotain musiikkigenreä, niin sä voit kokea, että tää ei ole mua varten, mutta sä et sano, että tää musiikki on niin paskaa, että kenenkään ei pitäisi kuunnella. Sä vaan koet, että tää ei ole mua varten tää musiikki, niin mä oon ihan samanlainen viidestosta. Buddhalainen tai mikään muu tämmönen diipadaapa ei ole millään tavalla mua varten. Niin mä tiedän, että joku trikkeröityy, mä sanon diipadaapa. Niin ei vaan pysty. Ja mun tässä yrittää olla hipeläimättä mun mikkiä koko ajan. Perkele. Tyhjyyskäsitys. Sekin on semmoista, kun mä luen jostain tyhjyyskäsitys, mä oon silleen niinku, että ok, ihan jees, kivaa, jee, ok, jee. Se menee mun mielestä jotenkin sinne filosofiankin alueelle, mikä mun mielestä ei ole filosofiaa, mutta niinku, mä en tykätä sanoa kaikesta osassa, mitä henkilökohtaisesti pidän, niin sanoa vaan, että se on filosofiaa, vaikka se on filosofiaa. Mutta niinku, mä haluan jotain selkeyttä, mä en halua semmoista niinku, että tossa niinku, se olisi näin, mutta se ei olekaan näin, mutta sitten se on silleen kokonaisuudessaan näin, ja sitten silleen, mutta se kokonaisuus ei olekaan kokonaisuus, ja sitten se on silleen wow. Ei. Mun aivoissa on vaan silleen, niinku, että se niinku, mua heittää sen roskakori automaattisesti sen koko niinku, argumentointiketjun ja se joku niinku, ajatteluketjun siitä silleen, niinku, että ei kiinnosta tommonen niinku, sekasokku, että niinku, paino vittu mun aivoista. Ja taas kerran, täysin yksilöllistä. Ei, siis niinku, tää on musiikkigenre, mistä mä en pidä, ja mä en vaan kestä sitä, mä en jaksa. Ehkä joskus, en tiedä. Mä oon keski-ikäinen, mä oon kyllästynyt mun elämään, mä oon silleen, että ei vittu, mä kuolen kohta, voisiko olla buddhalaisuus hyvä läppä. Ja sit mä oon silleen, mennään tonne tuota Intiaan tai Kiinaan tai Japaniin, tässä on vähän tämmöset jediläiset, vittu. Ja näin. Joo, buddhalaista filosofiaa. Sori, ihan paska vastaus, mutta niinku, ei. Mä en tiedä, mitä olakaatuksia voisi tehdä silleen kovin paljon enempää. En tiedä. Tää on vähän sama, että mä oon ihan vitumaisessa kännissä, kun mä tehen heti suoraan päivoinnin jälkeen joku video. Se näköjään poimii hyvin, mutta tää varmaan jatkoskin tehdä näin. Sitten aivoissa on vaan semmoista niinku hirveä hyvää hattaraa semmoinen. Että ottaa sitä ajatuksesta kiinni, sit vaan semmoinen. Et joo, tervet vaan sullakin. Kiva, hyvä kysymys kyllä ja muuta. Voisin tehdä vaikka videoa sit jossain vaiheessa, mutta tosiaan löydän tän buddhalaisuuden jostain. Mikä helvetti se kirja oli, minkä mä luin? Mä luin jonkun buddhalaisuuskirjan. Se on vähän niinku yleinen buddhalaisuus. Se on varmaan semmoinen, mikä kaikki lukenut varmaan.
elokuvassa varsinkin. Niin kuin, se näkee kaikissa kirjastoissa muissa, niin kuin, se on sama ihan vitun tylsän näköinen kirja. Mulla ei joku muistikuva, jos toi Snelling. Joo, John Snelling. Joo, toi tyyppi. Ja John Snelling, buddhalaisuus. Se ei joskus ollut, mä en muista vittu siitä yhtään mitään. Eikä mun mielestä siinä oli just toi, missä niin japanilaiset otti niitä buddhalaisuuden oppeja ja oli silleen lol, voitais käyttää ottaa sotavoimissa. Mun mielestä mä muistan siitä. En oo varma. Joku voi korjata, jos muistaa paremmin kuin minä. Tai osaa se paremmin kuin minä. Se ei ole paljon kauheasti. Olis tässä kysymyksessä muuta? Tyhjyys. No joo, sekin vielä ehkä sit niinku tyhjyys käsitteen vähän silleen jos mä oon joskus yrittänyt silläin tämmönen, mutta aika paasaamis nopeasti. No ei se mitään. Niin, eihän mä nyt voi olla 10 minuutin video tähän, herra jestas. Niin tyhjyys, niin se siis tyhjyys ja asia, mitä ei ole olevaisuus, on sellaisia filosofisia derppejä asioita, mistä on kirjoitettu ihan vitusti tekstiä. Mä en tiedä, mitä vittua siinä tekstissä edes tarkoitetaan, mutta okei. Se on vähän silleen, minkälainen tämä olio on, joka ei ole olemassa? Se ei ole olemassa? Ei! Tai minkälainen attribuutti on ei olemassa olevaus? Voiko olio olla identtinen itsensä kanssa? Mitä? Mä ajattelin mieleen vasta toi filosofia jutu. Mulla tuli trauma siitä, kun filosofia opettajat keksivät, että mites tälleen opiskelijalla voisi keksiä tämmösiä hassulla tavalla olevia juttuja, ja sitten voisi olla silleen vaan, mitä vittua nämä opettajat on keksinyt meille. Ja sitten tulee tämmönen kysymys, voiko olio olla itsensä kanssa identtinen? No vittu, mieti. Mä teen paljon sivuääniä tämmöisessä videossa. Olen huomannut asian. Oletko sitäkin huomannut? Oletko koskaan miettinyt? Joo. Tyhjyys. 0 on muuta kyllä jännä numero. Sitä ei joskus ollut olemassa. Jörgin mielessä se, että nolla ei ollut olemassa, tarkoittaa, että ihmiset ei ymmärtänyt tyhjyyden käsitystä. Ei. Tyhjä tai tyhjyys on varmaan aina ollut siitä, että meillä on ollut paperi, missä voi olla tyhjää tilaa. Sellään, wow, tässä on tyhjää tilaa. Tyhjyys, tyhjä, ei-olevaisuus. Kielellisesti myös hyvin sekaannuttava. Sekaannuttava asia, kyllä. Yhtä sekaannuttava on sanan taivitus suomen kielessä. Ei joo, pidetään tätä kuitenkin alle 10 minuutissa, koska kyllä mulla on alle 10 minuutissa. Ei mun on pakko täyttää, että kaikkea tilaa tänne. Mut hei, tämän hienon vastauksen tarjosi se mulle Eikari, jos Natari just toivottavasti Marvin Marvelista tykkäsi. En ole humalassa, heräsin juuri päivänä. Taisinkin kertoa siitä jo. Kuvaa muuten toista kertaa tätä videota, koska ensimmäisen videon aikana mä olin varmaan 8 minuuttia vaan silleen, että mä en puhunut mitään järkevää, mutta vaan tuijotin seinään, mä olin silleen mitä vittua. Mut hei, tässä on tää toinen video tästä aiheesta. Kelaa, se on kysymys, sai aikaan 2 videota. Kelaa.